pieni tuoli. Kolme posteljoonia. Joo. Samalla sillä tai posteljooni tuli tuomaan. Se oli tuonut tämmöisen ihanan laukun ja aran. Tuukko sinä? Tuupas. Noin. Veljelle kuule sinne tuopi postia. Tuotko? Ai. Ja sitten kierrätään. Minä olen pikkupoika postelion ja postelion ja postelion. Minä olen pikkupoika postelion ja kiertelen ympäri Suomen maan. Minäpä se jakelen ne kirjeet ja muut, ja kirjeet ja muut, ja kirjeet ja muut. Minäpä se jakelen ne kirjeet ja muut, ja naurussa ompii lasten suut. Ja katsotaan, onko siellä postelion laukussa mitään. Aukaseppa, osaatko arama aukassa? Katsotaan, olisiko siellä akarille postia. Mikä sieltä tuli? Tuli, mikä tämä on? No traktori. Onko traktori? Siellä. Miten se traktori sanoo? Sanoo drn, drn. Ei siellä ole muuta. Siellä oli tämä kortti. Siellä oli tämä kortti. Ja katsotaan. Täällä lukee, kuulkaas näin. Kuuntelepa. Akarille! Kiitoksia. Onnen, onnen omenoita, menestyksen mansikoita, hyvän tuulen pillereitä sekä muuta mukavaa tahdomme nyt toivottaa. Paljon onnea toivottelee vempulat. Niin, kiitoksia. Tämmönen. Siinä oli akarille. Yes. Ja sitten mehän voitais laulaa. Akar, butobi. Butobi. Noin. Pannankos akar tänne? Butobi. Pannanko noin? Olisiko siellä hyvää? Sieltä ottaa akar sitten mukaansa. Mm. Akar, laulettaisko me joku laulu? Laulettaisiko me se autolaulu? Joo. Laulettaisiko pyörät ja pyörät? Miten se akari meni? Aivan ihmeessä. Lauletaan. Pyörät ne pyörivät ympäri, ympäri ja ympäri. Pyörät ne pyörivät ympäri koko päivän. Pyyhkijät pyyhkivät viu, viu, viu. Viu, viu, viu ja viu, viu, viu. Pyyhkijät pyyhkivät viu, viu, viu. Koko päivän. Torvi se töötötti töt, töt, töt. Töt, töt, töt ja töt, töt, töt. Torvi se töötötti töt, töt, töt. Koko päivän. Ihmiset ajella hytkytti, hytkytti ja hytkytti. Ihmiset ajella hytkytti koko päivän. Ja mitäs akar sitten? Nyt tultiin autolla perille. Otetaanko se tikkapuuta? Joo. Otetaanko? Kuinka akar? Tikkapuuta koputtaa, jänön laukkaa laputtaa. Orava käpyä nakertaa. Ja myyrä kolosta kurkistaa. Kuka se tuolta tulla tapsuttaa? Ei kerro. Mikä sieltä tuli? Mikä se tassutti? Myyrä. Myyräkö? Myyrä. Tai koira. Miten koira sanoo? Hau sanoo koira. Hau. Ei siinä. Otetaanko se pupulaulu? Akar.
Mitä meni tänne? Pumpu piiloon. Menikö sinne? Kuinka? Otetaanko me se pupulaulu? Isä pupu ja äiti pupu. Tässä isä pupu on, tässä äidin näet. Tässä pikku pupujen kaikki näet päät. Iloisina nyökkää ne toisille vaan. Korvansakin ristiin nämä puput saa. Oho. Ja tiedättekö sitten sinne, vaikka nyt paistaakin niin komeasti aurinko, niin... Oi. Oi, kuka, kenenkä kuvaa Natarilla? Kenen kuvaa? Kattokaapa. Tuutko Akar näyttämään? Onko Akar 1 vuotta vai monta vuotta? 1 vuotta. Siinä on minun Ville. Onko se Villen näköinen? Täällä on Akar. Akar on 1 vuotta. Ai, koli hieno. Akar on näin vuotta. Niin, Akar on näin. 2 vuotta. 1 vuotta ja 2 vuotta. Oi että. Tulisiko Aka, tutko sinä peikkolapseksi? Tulisiko? Kasvaisiko se siihen? Tuuppa, annapas tuonne. Katoppa, otetaanko näin? Ups, noin kasvoi siihen. Laitetaanko näin? Oho, menekö sä sinne peikkolapseksi? Oho, katoppa. Ja sitten kuka tulisi vielä? Kuka tulisi toiseksi? No Nelli. Tule Akari vielä. Oho, hyvä, kun hattu mahtuu sinne sienen alle. 2 pientä peikkolasta istui kärpää sienen alla. 100 rops, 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 100 rops, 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 100 aivan kaatamalla. 100 rops, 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 100 rops, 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 100 aivan kaatamalla. Hyvä. Hienosti. No, otetaanko vielä toisen kerran? Mennään. Tulisiko nyt? Ei, ei halua. Joo, ota. No nyt. Minä. Ara, Minna. Ole hyvä. No. Anna no. Sinä on Essi. Essi. Ja nyt laitetaan sinne siellä. Oho. Kaksi pientä peikkolasta istui kärpää sienen alla. 100 rops, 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 100 rops, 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 100 aivan kaatamalla. 100 rops, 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 100 rops, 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 100 aivan kaatamalla. Hyvä. Ihana. No niin. No, otetaanko vielä kerta? Tuleeko Roosta ja Arttu? Ja sitten? Kata. Taitetaan. On onneen siellä. Tule Arttu tuo. No niin. 2 pientä peikkolasta istui kärpää sienen alla. 100 rops, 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 100 rops, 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 100 aivan kaatamalla. 100 rops, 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 100 rops, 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 100 aivan kaatamalla. Mut onneksi ei oikeasti sada, kun siellä paistaa oikeasti aurinko. Mutta tiedättekös mitä? Nyt vois sulkea. Mene Karttu sinne omalle paikalle. Ja istu. Nyt voitais sulkea se soittorasia.
Ja tiedättekö, että Akar tarjoaa teille syntymäpäiväherkkuja siellä omalla puolella. Mutta ensin suljetaan soittorasia ja Veitikat voi sitten lähteä sinne omalle puolelle. Ja Akar sitten vie meidän vempulat sinne syömään. Suljen ihanan soittorasian, kierrän lauluni. Muiston mukavan taskuun talletan, pian kahdessa laulellaan. La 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 la. Hei Joonas, kato täällä naista. Hyvä. On saletko? Otatko lisää minua? Otatko? Ai ku ihania herkkuja. Bolje nahu, a? Ba, hrvanči, čili kod jula, tako da se uvešen dana. Baš. Juan, ¿de acá no ve? Aga la vana anche vera. Ma se casi te che volevo portare la saldana verde. Vuoi la item zima? Ma non è anno. O te lire. Dis che here, dis. Ma tu sco io con cacco mi sa. Io poi così non cura. Mutta hei, joka on siellä välissä mansikka. Ken? On, joo. Vilma, miten sulla onnistuu tämä? Miten sulla onnistuu? Noin, hyvä. Akar on aivan ihmeissä, että mitä? Aivan ei mitään tehnyt, leikkinytkään. Mitä tämä on? Devo bracciare un sila qua? No, la. Nyt anteeksi hirveästi kyntti. Minä luulen, mutta minä ei sano. Saisit sanonut! Kato, kun oli valmiita! Ja minä menin katsomaan. Minä katsoin, että missä kynttilät. Sitten lähdin katsomaan, missä.
Akar el surut. Akar el kita mika paiba. Oi, kato akar. Oi! Syes! Anteeksi! Ei haittaa. Puoli käkkua. Oo. Akar puoli syö ja puoli... Nyt? Ei. Minä haluan katsoa tuolta, että missä kynttilät on. Akar, oot sä mut siellä? Oi, kato. Anna vähän aikaa palaa, niin sitten saa akar... Miksi nyt luistaa? Minä lähten kotiin. Oi, apua, kato akar, kun sinun 2 vuotta on tuo. Kato, 2 kynttilää. Mitä Ehkä ole kiljakin. Ai, se on semmonen, joo. Niin.
Voi. Minä haluan paljon. Joo, ei saa. Ei saa. Joo, siellä oli kannattaa. Veinirypää. Se oli veinirypää. Miten niin hiljainen, aivan uskomaton. Ei puhua. خود